Hei, olen Anssi. Olen täällä kahvilla isäni ja hyvän istuvan kanssa. Olen niin onnellinen, kun olen saanut tutustua sinuun. Olet niin hyvä tyyppi ja luotettava ja kiltti ja ihana ja niin komea ja täydellinen suorastaan. Poikani, olen erittäin ylpeä sinusta. On hienoa, että sinusta on kasvanut vain suuri ja mies. Rakastan sinua, poikani. Olet parempi kuin muut lapset. Kuten tässä näet, poikanne Anssin tila on hyvin kriittinen. 20 minuuttia sitten antamani purana ei toimi. Joten joudumme nyt ikävä kyllä lopettamaan hänet. Jos ei muukaan auta.